Moi, mä oon Jenniina. Mä oon täällä Punaisen Ristin vapaaehtoisena avustamassa koronarokotuksissa viranomaisia. Meillä on tällä hetkellä poikkeuksellinen tilanne Suomessa, kun tarvii mahdollisimman nopeasti rokottaa paljon ihmisiä, joten viranomainen on pyytänyt sitten Punaista Ristiä tänne avustamaan. Eli Punaisen Ristin vapaaehtoiset täällä koronarokotuspaikalla ottaa ihmiset vastaan, kun he tulee, avustaa ja ohjaa tuonne rokotuspaikoille ja sitten myös auttaa siinä jälkitarkkailussa rokotuksen jälkeen.